Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä Jari Vilenin kysymys kokoomuslaisen, jolla ei ollut ulko, sanotaanko moninkaan asiantuntijoiden ja oikeastaan kenenkään mielestä erityistä meriittiä pyrkiä suurlähettilääksi tai korkeisiin virkaan ulkoministeriössä. Sitä on koko ajan puhuttu alun perin, että siinä on ollut sopivuus ohi pätevyyden. Ja hänellä on monenlaista ongelmaa siellä sitten ollut ja ne kärjistyi siellä sitten Kanadassa. Voi olla, että siellä Kanadassa on ollut ei-kokoomuslaisia, mutta toisaalta kokoomuslaisia Vilenkin ilmeisesti on aika liberaali, ettei sekään ehkä pitäisi olla se, mutta kuitenkin ainakin me emme tiedä, mitä siellä nyt sitten on tapahtunut itse asiassa, yksityiskohtia hän ei ole selvitetty. Mutta on todettu, että hän on toiminut sopimattomasti ja on ollut jotain seksuaalisia vihjauksia, mitä kaikkea. Hänellä on itsellä oma tulkinta, okei. Mutta kuitenkin yleinen ajatusmalli on, että siinä on varmaan ollut kostokin siellä virkamiehistössä ja voinut olla ja kaikkea sellaista. Mutta kuitenkin, kun tämä menee tikun nokkaan, niin kyllähän tämä Jari Vilenin juttu, että se tutkiminen kesti todella kauan ja sitten vielä johtopäätösten tekeminen, niin ei se kerro kyllä kovin hyvää tästä kokoomuksenkaan hallinnosta, koska siis se epäilys koko ajan on tällaisissa, että tässä suositaan, että tässä on niin kuin hyvä veli, hyvä sisko -järjestelmä. Ja näin ollen, jos ajatellaan, niin se, että hän sitten sai vaan varoituksen, sitä voi siis monet virkamiehet pitää sitä aivan riittämättömänä, ja sitten hän sai toimia vielä suurlähettiläänä pitkään sen jälkeen. Ja vasta sitten hän siirretään pois, että on se täysin kiusallinen tilanne, että hän on esimiesasemassa niille, jotka on hänestä tehnyt valituksen, ei varmastikaan ollut miellyttävä tilanne. Ja sitten huipuksi, että hän saa tämmöisen neuvoksen, ulkoasian neuvoksen, tehtävän, joka on varmasti hyvä palkkainen, ja hän saa vielä käyttää suurlähettilään titteliä. Ja sitten kun emeritusprofessorilta kysytään, miten tämä on mahdollista, niin on, että yksi varoitus ei vielä riitä siihen, että hänet olisi pantu. Siis kyllä nyt sanotaan näin, niin tulisi mieleen, että hyvin helposti olisi tästä jo erotettu tai siirretty johonkin muuhun tehtäviin, jotka ei ole kovin korkeita tehtäviä, eli olisi katsottu. Mutta hän nyt siis saa palkintoviran ja hyvät, siellähän on oikeusprosessi siitä, että onko hän ottanut väärin perustein näitä päivärahoja ja muuta. Eli luulisin, että tällaiset asiatkin olisi pannut, ettei hänelle nyt anneta mitään korkeata virkaa. Mutta kyllä tämä nyt vaikuttaa tältä osin, että tämä nyt on kokoomuksen tämmöistä hyvävelijärjestelmää ja että sopiva on tärkeämpi kuin pätevä. Ja tämä on hyvin ikävää, koska tätähän vihervasemmisto on koko ajan tehnyt. Ja toivottavasti ei KD ja perussuomalaiset lähdet tämmöisen. Keskustalla on pitkä historia. Siis tämä on se perusongelma näiden virkamiesten suhteen, että kun ne on politisoitettu nämä jutut, niin ne on niin kuin semmoisia palkintovirkoja. Ja se ei ole oikein, eikä se ole järkevää, eikä se ole tehokasta, eikä siitä tule seuraa mitään hyvää. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkääpäs tätä videota mahdollisimman laajalle, niin saadaan tätäkin asiaa pohtia. Kyllä meillä pitää olla oikeus pohtia niin hallituksen kuin ei-hallituksenkin, eli opposition tämmöisiä epäkohtia. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei.